siinä oli kohtalon sormi jo osoittanut, eli kun Viitasaarelta eräänä kesäisenä päivänä ajelin Lapuaa kohti, jossa hän yleensä käy, juuri silloin tuotannosta soitettiin ja sanottiin, että olisi tämmöinen elokuva tekeillä ja tehtaanjohtajan rooli. Ja mä ajattelin, että tämä on kummallista. Tämä ajankohti Lapuaa ja silloin mulle soitetaan Lapualta. No, tehtaanjohtaja Arnesta tuli ensimmäisenä semmoinen kuva niin kuin suuresta vastuusta ja sitten niin kuin sitä tragediasta. Ja että miten ihminen voi, niin kuin, miten ihminen käy törmää ensiksi siihen tragediaan ja miten se sitten selviää siitä. Mun mielestä Arne on niin kuin sekä oman historiansa että niin kuin perhetragediansa niin kuin muokkaama mies. Ja ihmisillä, joilla on valtaa, niillä yleensä tulee samankaltaisia piirteitä. Hän on vähän niin kuin tehtaalla niin kuin kotona ja kotona niin kuin tehtaalla. Hän johtaa. Hän haluaa päättää, miten asiat menee. Ja niitten on parasta mennä niin kuin hän haluaa. Mutta silti mä en halunnut tehdä hänestä niin kuin ihmistä, joka olisi despotti. Että kyllä hän niin kuin haluaa ihmisten parasta. Silloin kun Lapuan patruunatehdas räjähti, niin mä olin itse 7-vuotias, eli mä en sitä hirveästi muista. Muuta kuin sen, että se oli niin kuin vanhempien puheissa. Ja olen varmasti katsonut uutislähetystä sitten hautajaisista Lapuan kirkolla niin kotona.